Työikkunan yläreunassa on työkalunauha, jossa on yleisesti käytettyjä toimintoja, jotka ovat aina saatavilla. Työkalunauha voi olla kiinnitettynä tai piilotettuna, ja voit vaihtaa sen paikkaa ylälaidan ja oikean reunan välillä. Tarkista etäisyys toiminnolla, saat mitattua minkä tahansa kahden pisteen välisen etäisyyden. Seuraavaksi työkalunauhalla on kolme erilaista valintatilaa, joista aktiivinen on merkitty keltaisella taustalla. Oletuksena on suorakaiden valinta. Kun painat hiiren vasemman painikkeen pohjaan ja siirrät kohdistinta vasemmalta oikealle, ohjelma valitsee kohteet, jotka ovat suorakaiteen sisällä. Kun siirrät kohdistinta oikealta vasemmalle, ohjelma valitsee suorakaiteen sisällä olevien kohteiden lisäksi ne kohteet, joista on pienikin osa suorakaiteen sisällä. Voit myös valita monikulmiovalinnan tai leikkaava monikulmiovalinnan, jotka toimivat samalla periaatteella kuin suorakaiden valinta. Seuraavaksi työkalunauhalla on tasoihin liittyviä toimintoja. Voit valita kaikki tasot näkyviksi tai muuttaa yksittäisten tasojen näkyvyyttä listalta. Vasemmanpuoleisesta listasta voit valita yksittäisiä tasoja näkyviksi tai piilotetuiksi klikkaamalla tasoa. Näkyvät tasot on merkitty keltaisella lampulla ja piilotetut tasot harmaalla lampulla. Oikeanpuoleisesta listasta voit valita valmiiksi asetettuja tasoryhmiä. Ohjelma siis muuttaa tasojen näkyvyyttä automaattisesti tasoryhmän asetusten mukaisesti. Suosikkitasoryhmät avaa tilannekohtaiseen ponnahdusvalikkoon listan useimmin käyttämistäsi tasoryhmistä, jolloin pääset niihin helposti käsiksi. Piilota tasoja työkalun avulla saat piilotettua valitun kohteen tason. Jos valitset seinän eristeen, ohjelma tunnistaa eristeen olevan tasolla 16 ja piilottaa kyseisen tason. Piilotettavan tason numero näkyy ikkunan alalaidassa tilarivillä. Voit myös vaihtaa piilotasot näkyviin tai pois näkyvistä. Seuraavaksi on zoomaustyökaluja. Hae rajat -toiminto zoomaa mallin ikkunaan sopivaksi. Zoomaa-toiminnolla saat valittua haluamasi alueen, jolle ohjelma zoomaa. Voit myös palauttaa edellisen zoomauksen. Valintasuodattimella voit päättää, mitä kohteita mallista voi valita. Jos haluat sallia usean kohteen valinnan, esimerkiksi kaikki seinät, valitse ensin yksi kohde, kuten sisäseinät, jolloin muut valinnat tyhjenevät. Tämän jälkeen valitse ulkoseinät pitämällä Ctrl pohjassa. Valintasuodattimen merkki saa keltaisen taustan, joka merkitsee sitä, että valintasuodatin on päällä. Nyt voit valita pelkästään seiniä. Muita kohteita klikattaessa ei tapahdu mitään. Saat palautettua kaikki kohteet valittavaksi avaamalla valintasuodattimen ja valitsemalla kaikki ja OK. Nyt valintasuodattimen keltainen pohjaväri katoaa. Viimeisellä työkalunauhan toiminnolla saat vapautettua ikkunan ohjelmasta, jolloin saat ikkunan siirrettyä esimerkiksi toiselle näytölle. Samalla työkalulla saat palautettua ikkunan ohjelmaa. 3D:ssä on oma valintanauha, jossa on muutamia samoja toimintoja kuin 2D:ssäkin. Voit laittaa päälle tai pois erilaisia hakuja pisteeseen, viivaan tai pintaan. Nämä toiminnot ovat päällä, kun niillä on keltainen tausta. Seuraavaksi on toimintoja, joilla saat katseltua mallia eri näkymistä, esimerkiksi ottamalla projektion edestä, sivulta tai ylhäältä. Osoita mallista toiminnolla voit valita mallista jonkin tason, jolloin ohjelma kääntää projektion siten, että se on kohti suorassa valittuun tasoon. Muu näkymä valikosta voit valita valmiiksi asetettuja näkymiä tai luoda omia näkymiä. Seuraavalla toiminnolla voit vaihtaa varjostetun mallin ja rautalankamallin välillä. 3D-rajaustoiminto luo mallin ympärille harmaan kuution, josta voit valita yhden sivun. Tämän jälkeen saat rajattua mallia siirtämällä valitsemaasi sivua edestakaisin. Saat sijoitettua rajauksen valitsemaasi kohtaan painamalla valmis-painiketta, eli V-näppäintä näppäimistöltä tai hiiren rullaa.
Voit tehdä saman toiminnon uudelleen, jolloin voit muokata rajausta tai rajata mallia muilta sivuilta. Rajaukset saat poistettua Poista 3D-rajaus -toiminnolla. Osien merkkaustoiminnolla voit merkitä irto-osat ja manuaalisesti asennettavat osat sekä ylipitkät osat havaintovärillä mallissa.